Levin Stille, Stille kääntää päätyyn. Pussinen purkaa sitä keskialueelle, Stille tulee vastaan. Kiekko pyörii yhä tuolla. Vääräkoski. Levin Stille, pikä maali! Tommi Klementti, tämä on taidetta. Heti vuoden alkuun niin ajassa 21.37. Tommi Klementti, Markus Stillin ja Teemu Vääräkosken syötöstä 1-0. Joo, siinä oli malttia, hyvin saivat ristettyä tuossa hyökkäysalueella ja Vääräkoski sai kiekon, vei tonne. Piti kiekkoa, ootti malttoa ja sitten syötti tonne maalille. Siellä vielä hienosti namuttelivat nämä lainamiehet Hokista ja sai nostella niin sanotusti tyhjää häkkiä. Hieno maali. Ja kolmalta kova taklaus ja sen toimittaa viimeistä Koivista torjuu. Svensk. Stille. Hyvin pitää Huttunen viivan. Tietanien hyökkäys jatkuu. Yhä laukaus lähtee. Koivista torjuu. Päin ensimmäistä. Nyt karkaa Stille yksin läpi. Laukaus lähtee ja kiekko maaliin. Tilanteeksi 2-0. No niin, lainamiehet rupeaa niin kuin ratkoa heti peliä, että hyvää apua, mutta sama tilanne nyt täällä päässä, että pakki laittoi siihen ensimmäiseen hyökkääjän jalkaan ja siitä kääntyi ja nyt Stille käytti tilanteen hyväksi, että Kotkan mies ei siinä edellisellä kerralla käyttänyt ja nyt käytettiin, että 2-0. 29-02. Kotijoukkue siirtyy 2-0. Oloma paitsio tämä ei ole. Laukaus lähtee ja kiekko menee maaliin. Tilanteeksi 2-1. Titaanipuolustaja numero 5 Arttu Reisänen laittaa tilanteeksi 2-1 ja digitaalit 6. Joo, paitsiota huusivat, mutta ei ollut kyllä tästä näyttiä. Ne kerkesi hyvin ottamaan tuohon viivalta, mutta taas huolellisuutta. Siirtokiekko siitä ja ei saatu yli, että vähän voimalla pelata se. Ja se helposti menetettiin se tuolla hyökkäysalueella, kun tilanne alkoi. Kyllä nyt tuossa on niinku rahkikupu. Hakemaan kiekkoa omasta päästä. Joo, siinä oli yksi hyvä kutipaikka Svenskille. Kuti lähti, mutta ei ollut oikein maskia. Maalivahdin torjunnoista suoraan tuli jo keskialueelle. Sen jälkeen ei saatu enää hommaa hanskaa. Että nyt vaan toinen ylivoima sisään. Ja siitä tulee hieno suora hyökkäys. Kalle Sippalalta erinomainen peli viivan päällä tarjoilee Arttu Rautialalle ja Rautiala löytää Junnilan takaa tolpalta ja tilanteeksi 3-1. Tuli tuosta suorasta hyökkäyksestä tietyllä tavalla. Hienosti Rautiala pelaa sen tilanteen ja näitä mä haluaisin nähdä vielä viittäkin vastaan, että Rahjakolla ei oikein suoria hyökkäyksiä ole sillä lailla tullut, että vähän lähdetty hakemaan liian pitkää syöttöä ja se on semmoinen yksittäinen sitten hyökkäys, että tulisi niinku ketjuna tonne alueelle ja siitä kautta rakentaa sitä maalipaikkaa. Aihioita kuitenkin on siihen. Joo, mutta hyvin lähti polokeen sinne, niin ei tullut pitkää tuosta tilanteesta, että se oli tärkeä ja sitten nopea vaihto. Sippala riistää kiekon. Nyt haastaa Kalle Sippala hyvin, ujuttaa se Häkkinen. Ja kiekko maaliin. Ei vieläkään jää Jesse Häkkinen piste, että edellisessä ottelussa sama oli, kun vähän manasi, niin heti heilahti. Joo, sen näki koko ajan on parantanut tässä viimeisessä erässä ollut se näkyvi, että jos Nurminen oli kaksi erää, niin nyt on ollut Jesse kuitenkin tossa ja pystyy pistämään aika ratkaisevan maalin tohon nyt, että 4 minuuttia aikaa tämä seuraava vaihto on ehkä kaikista tärkein maalin jälkeinen vaihto, että ei he lähde sitten omiin heti, että se tarkkaa nyt vaan ja ei putki katkeen, niin sekin on hyvä. Bulgarille viivaa, Suominen hakee sinne. Lämysyöttöä kiekko keskellä 5 sekuntia. Vielä Koivistolla kiekko käyttö. Ja ottelu päättyy Raahekiekon 4-1 voitto. Joo, 4-1. Että siinä nämä lainamiehet alussa onnistu maalinteossa, mutta sen kentän peli varmaan pitää pikkusen parantua niin kuin pelillisesti, mutta hyvin tekivät kuitenkin kaksi tärkeää ekaa maalia siihen, että saivat Raahekiekko pääsi johtoon ja sitten nousi tuosta noita omia miehiä esille, mutta pelin pitää parantua, että huomenna varmaan vastus vähän kovenee, jos meinaa pisteet huomennakin ottaa. Siellä on sitten jo ihan eri tatsi, mutta tämä oli hyvä tämmöinen tauon jälkeen lähtö, että saatiin rakenneltua ja pisteet otettu, että itseluottamus siitä vähän kasvaa.
Huomenna Raahekiekko jatkaa kotiotteluita kello 16. Tälle vastaan tulee Sadetarkun kolmantena Majalevan nokka.